Mitä se vaatii, että Suomi pyörii? Että tavara ja ihmiset liikkuu, ruoka on tuoretta ja apua saa kun tarvitsee. Se vaatii sitä, että koneet käynnistyy aamulla. Että ehditään ajoissa just sinne, minne pitää. Ja se vaatii ennen kaikkea ihmisiä, jotka kantaa vastuunsa ja osaa hommansa. Mitä jos pyörät pysähtyisi? Meidän tuttu maailma muuttuisi silloin nopeasti aika vieraaksi. Mutta mehän pysytään liikkeessä. Kun jokainen hoitaa oman tonttinsa ja auttaa toistakin. Tän ison maan joka kolkassa. Joka ammatissa ja tehtävässä. Joka ikinen päivä. Nyt ja huomenna. Suomi pyörii vastuun varassa. Yhdessä pidämme Suomen liikkeessä.